Morjesta vaan kaikki kanavan seuraajat. Jos sua yhtään kiinnostaa kalastus, niin laita ihmeessä tää mun kanava tilaukseen. Tai jos sulla on jotain kysyttävää tai ideoita, niin laita mulle viestiä tonne kommenttikenttään tai sit ihan vaan yksityisesti. Mun nimi on Perttu Haanpää, tervetuloa mukaan. Tämä voi olla ihan ok kala. Voi olla joku ongittu kyllä. Mitä vittuu? Se kävi ihan vähän tökkää. Ei ole vielä. Vittu, olis muka aina näin. Ja loppu menee sillä se hampaan karkoon. Vittu 15 kilos kämmä. Ei voi mitään. Ei ihan vähän jäi. Tää olis se mikä olisi saanut sen, että tälle vielä annetaan mahista. Joo. Se on toi kymmis. Joo. Näkyy tosi huonosti. Käyty vaan pois. Karmeen varjoinen. Vittu se kävi varmaan sitä kato vähän pussaa ja... Joo. Sen takia jotain. Nyt ottaa, no niin. Oi vittu! Se nyt on painoa. Tai sit tuntuu vaan. Ota saavi varmaan pois. Ota vaan. Joo. Nyt nostetaan tän jälkeen vehkeitä. Tai isotana. Oot valmis? Joo. Tää on oikeesti isotana. Oh, on on. On iso. Päivällistä. Oh. Yes. Taas. Se on vittu. Taas hyvä. Oh, on sun kyllä. Oho. Mä sanoin, että se on iso. Joo. Noin. Yes. On kyllä. Oho. Ai saakeli. Yes. Nyt tota. Aika hieno hei. Oh. Minkähän kokoinen saa? Vittu se on. Nyt on vattaakin hei. Nyt on. Nyt on. No niin. No niin. Aika siisti hei. Oh, oli aika kiva lopetus. Joo. Perkeelee. Aika jees hei. Kuka tää 16? Vittu tää on iso. Tää on oikeesti iso. Onks sul... Joo. Tossa. Tota, autaks sä? Joo. Oh, matkana hei. Tää on kyllä melkoinen metkä. Tää on 12. Oh, tää on varma. Olla. Varma. On varma. Joo. Tää voi olla oikeesti isompi. Tää painaa tosi paljon. Tunnetaan. Se on 12. Joo. Luulis. On on. On tää. Ei se tosiaan niin isota näin. Ei. Ei. Mut se jotenkin kuitenkin niin kun olin varma, että tää on iso kala. Mut en mä tiedä ihan näin. Mä oon märkänä sen 1,3. Isommin vielä. 14, 14, 1, 14, 5, 14, 1, 5. 14, 1, 14, 1 vaikka niin. Joo, 12, 12. Joo. Eikä siinä ole hyviä. Joo. Huhhuhhuh. Oh, vittu. Mua lauta on iso kala. On iso perkele. Ei sit tämmösi vesin kuole. Ei kuole. Hyvä. Tiesi heti kyllä, kun se oli siellä, kun huusi tuota haavia. Nyt joo. Oli niinku painoa. Joo. Ai ai. Jes. Kamat veksi ja... Huhhuh.
Aika hienoa. Kuinka aika makea? Oh, kyllä. Hyviä kuveja. Kannattaa luota. Joo, on hienoja. Noikin on nattu. Sekin kävi. Niin se tönä seka. Se törkkä seka, joo. Joo. Ja yleensä sen jälkeen hän ei saa ei sitä. Ei enää syöti. Niin. Ja taisin saa siinä sanoa, että vielä kerran. Joo. Hyvä. En olisi uskonut ikinä, että se on. Joo.